مرة اولمو ذا بيتكا اولمو ذا بيتكا اوكو دارا بيكو ديمون بيكو ساتسا Järki. Selvä. Valmistaudutaan. Ei muuta kuin pitkälle matkalle. Juu. Mutta ei me vaihmaa, pistämme lippuja paikalle. On tuotekehittelyn tulos. Suunnittelin tätä paperilla vai niin kuin mä suunnittelin päässä tätä koko ajan. Hei! Ensimmäinen tehtävä complete. Yes! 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 Kapteeni on sorsa päällä. Tuolta on sitten Joonaksen tuo uimaa.
Ai oliks siellä mun uimaa? Eikä, eikä siellä. Ah, se on ihan tuolla on noista tilaa, ja... Joo. Mites toi? Asuttelaanko mä täällä yhä? Voi! Vaan mikimme valkea lintunen yli kuohuin kiitä päin. Kas noin Suomen joutsen käy auttamaan ja nyt laulu soitas näin.